Jatkuu. Juu, me ollaan menossa, on nyt kun mut lähti ei, perkele, älkää minun jättekö. Okei. Ai niin, joo, me pystytä juokseekin. Niin, kato, tämmösiä tulee sit mukavana Abel. Stalkereita! Karmastalkeri. Karmastalkers. Mitä toi yks tekee? Oh my god. Abel, kato tänne päin. Abel. Karmastalkereita nurkas. Damn it. Se on niin hieno, kun mä näen sun toi kylti. Äkki sprit. No niin, fuck the police! Tire, hei, Abel, tuu kattoo. Abel, tuu kattoo. Roll lines! Ei, mene vi... Lainen! Ah! Se on tosille sähkö. Lainen! Lainen! Hei, nyt on hyvä päivä harrastaa seksiä. Ei varsinkaan aseen kanssa sun kädessä! Oho! Nainen! Ui ui, ui ui ui! Ei, nyt on... Yeah. Mene eteenpäin, sanotaan! Mulla ei oo koko päivä aiko. Hei, kävin hakemas jo. Mä mennään tää pitemmän kautta. Juu. Oddu! Mä alkaa mennä drop-off Martina. Fuck you niggas. Tuu vaan, Abel. Noo! Saved by the bell. Perkele! Tovi on auki sit jo. Mä en tiedä, mut mä otan henkeä. Ei ota henkeä. Niin mä vedän henkeä. Missä hitos tuo oikein ootte nyt? Ei! No! Vittu! Let's go! Vittu nainen edestä! Vittu nainen edestä! Onks sun ees koko ajan pystyy liikkumaan mihinkään? Wii! Fuck! God damn it! Mennään! Fuck the police! Nussi poliisio, gently. Atti räätäri! No? Venaa saatana, meikä tulee. Kaverit, hei, mä oon tulossa joskus. Hei, mä en pääse ylös! Sit hissist pääsee, me kattelee tää, kun te tuutte. Mä en pääse ylös. Miten tää hissit lähtee mukaan ylös? Sehän juvi-direktorit on, sun täytyy tappaa itse itses. Siis minut vai? Mun vai? Ei, kun Abeli. Abeli ja jumi. Ei se päästä, se hissi kusi. Fucking John Animal blablabla. Mä seivästi itseni persästä. On ylpeä itsestäni. Olen niin hiton ylpeä. Persästä. Okei. Proto, kato kolmas takkeri. Mä huomasin kyllä. Heti kun mä käänny ovesta. Tytty vittuu nämä mun perseen edestä. Ja kun mun edestä. Low gravity. Hei, lopeta se huutaaminen, saatana korvat hajoaa. Ah, sorry. Tosti ihan liiroi Jenkins sen sekunnin. Kuku. Tyys, oikeesti. Mitä vittuu, mie jumi? Hei, jatka mie jumi. Mennään! Abel! Voi vittu! En mene! Ahista vittu sit, mehkä menee. Miksi niin? Mitä he lähtiä? Ei. Ei vielä. Ei ollut se vielä se kohta, mihinkä silloin yksi kerta kuolit. Lölä. Nyt tulee hauskaa. Vai? Datiksen unelmahuone. Kyllä. Tämmösen kans pelaisi. Tästä näin istuttuun, niin näyttäis kyllä ihan vitun mahtavalta. Pölytti. Toi iso tietokone muuten muistuttaa mun tietokoneet. Proto. Karmastalkkeri. Ai hitto, kun oltiin kämpimäs. Me pesää sinne. Oistakaa vittu. Mä tapotan itseäni. Karmastalkkeri näkyy vaan tuon kuvas.
fuck the police. Mulla on lamppu! You don't say! Sulla on lamppu! Sulla on flashlight. Au! Siinä on karmastalkkari. Brrrr. Kylmiä väreitä. Minä osoitan sinua taskulampua pyllyyn. Tota. Mitä? Toi menee allas. Mitä vittu toi? Mikä toi persa? Meni pentälle, mä jäin jumiin! Niin, nyt taas jäät jumiin. Siinä ei jut saatana. Ai vit! Aus! Mitä? Oi. My eyes! I'm blind! It hurts! And it burns! Avaatko sä se OVM? Let's get out of here! Ugh, the police! Das duck! Das chicken! Jätkät, jätkät! Ei vittu, me saa tapettu teet siihen! Blank blanking! Jätkät steppaan! Ah, kiitti, heititte mulle 2 gravitikania. Niin, sille meikän gravitikania. Oiskaan vittu, meikän oppas 2 gravia vahingossa. Let's go! Hey, waiting for the team. Miksi mä pystyn sua puhapeliin, koska sekin on kyllä perät... Hei, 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 mullekin! Oi. Noni. Let's go! Ui, ui, ui! Abel! Kuka saa tulla? Mä kiitän! Annoit mulle ihmisen! Helvetti! Helvetti! Hei, mä juoksen karkuun! I will survive! LOL NOOP! Hyi saatana! Mä olisin hirveen, jos Aapel ois saanut tommosesta päätä. Ei! Ne kuole! Mennä tapaa Aapeli tälle epätuvel. Parempi vaan keskittyy tähän. Hyi saatana. Meitä ammutaan joka puolelle meinaa. Gimme that your gun! Ei se antanut sitä, pentelä. Oi! Näikö sää? Menoks! Go, niggers! Go, dust niggers! Mitä helvetti, joku paikka menee paskaks? Täällä! Hui, brrkele! Mene liipa vaan, dust niggers. Patukka. Vittu! Räikä itse! Ei! Siitä slattu se pehit, saatana! Tapoi teet molemmat. Eikö mä en ole jotenkin oudosti bugittaa? Hei, se ainakin putos sinne. Mä niin repi osin. Putos vai? Joo. Ei oikeesta. Joo. Ei helvetti, ei oikeesta. Putosko? Joo, se aine putos heti mun jälkeen. Jäsi piatsio. Onks se... Putosko se oikeesti sinne alas? Joo. Mä en nää sitä. Ei, ei, jätkät! Mene sinne. Let's go. Se muka tuo. En mä tiedä, onks se. Mä päästään eteenpäin. No, se on vähän huono homma sitten. Ehkä se odottaa meitä seuraavalla checkpointilla. Ei me päästä eteenpäin! Dumbass! Jätkä, tarvitkaa mitä? Niin. Sreenimo! Kome vitu pingis.
Jos se muija oikees putos sinne, jos me ei mitään tappaa itteen, tää menee restartti. Roto, ei Abel, tänne takas. Odotan nyt hetki, mä katon ensin vielä. Älkää nyt tappako. Huh? Mä luulen, että sä oon fykkäny. Ei, mulla on notboundi lukee tossa näin. Ai joo, no sitten ei ole valikoitusta. Sä etät fuck Unikers. Sori, keksittiin, että en saa nähtävästi third personiikin. Anna mullekin vähän. Odota vähän. No kun se menee koko uusiksi. Ei se loppu. Mun mielestä täällä on hauskempi olla, että kun se on third personissa. Tässä on enemmän tekemistä. Jep, let's go. Se vaikuttaa hauskemaalta. Ainakin pystyy reagoimaan kaikkeen. Waa! Sano kasi kuovi auki. Jaa, mut testi on kukaan avannusta. Noni. Ei saatana, mennäs juosta sit. Vittu. What the fuck, somebody shooting me. Run for your life. Toinen huuta. Kuolen. Fuck you, niggers, I'm going. Ei näkään hei turpoja alas. Third person kyymys, miltä näyttää? Paskaalta. Aika tyhmä näyttää kyllä third personissa. Eiku siis kyykyssä? Niin. Näyttää tyhmäksi. Ei sä... Tamre homo. Metallin palas, niin... Direktori rupet... Wiiii! Ja putosit. Tos, nyt mun pitäis olla purple heartti. Kuollu eniten koko pelissä. Ei, onks se muija tulossa sun perässä vai ei? Joo, kyllä se täältä tulee. Se nähtävästi haluaa, että mä menen edeltä. Noni, Roto, juoksuks? Ei! Oi vittu! Tohon kohtaa se muija putos. Abel, olet puuliiteri nyt. Mene. Protolla ei oo Abelilla paskaa naamassa tässä pelissä. Hei. Mä pois sieltä. Mene takaisin keittiöön tekee mulle leipä. Se ei osannut lentää. Ei näin. Anni ensi kerran pilottikoulutus. Ei vaan siellä ei oo lentäjää sisälihotiedoksessa. Ah, no. Sit se ei vaan osannu lentää. It's a living being! Ei, se on elävä paska. No se ei vaan osannu lentää. Ai, eikä sitruute! Au, au, au. Mä sain damagea tossa. What the? Onneksi olko damas. Damas genius. Tää ylöspäin. Sieltä tulee näitä metallipalasta, niin pitää heittää pois. Niin pitää heittää pois. Here comes more. Ouch! Shit! Aaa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 
ampukopa vasemmalla klikillä, älkää ottako kiinni. Älkää ottako kiinni vaan vasemmalla klikillä, helvettiin. Juu juu. Third personissa vähän vaikea ampunut. Hei, ihmisiä sataa! Joo, me katsoin kombaa ennen kuin alas. It's raining men. Hyi saatana, sieltä tulee se iso mölli vielä. Hyi vittu. Nyt se vauhti kovenee, sieltä tulee kohti isompi. Jep. Pysähtyksy. Well, bye. Wait a minute. Joku kattoo ylöspäin, joku sit selvittää. Meikä voi tuottaa ylöspäin. Mä hoida. Well, that failed. He's dead. Hey. Dead. Well, that went so well. Got it. Noni. Oh yeah. Nyt taas tulee kamaa. Ja mitä ne äijä nylkyttää jotain? Näyttääkö tää jihissiu mittais? Oi saatana suoraan naamaan! Eikö se sanonu up there? Ei viitsi, me pystytään takas first personin siksi aikaa, että me saadaan tää homma hoidettu. Hei kaveri, pelatkaa! No niin. Koska Aabel, se tipahti. No joo. Eikö sä mihin sä oikein juokset? Varokas, se voi tulla uudestaan!
Älä nyi sitä! Sorry. Nyt se pukit selossa tässä stalkerissa huoneessa. Hyvä venas. Ei se homma kuollu vieläkään. It's stalker, what is it doing? Oh, meikä osu. Ota lisää virtaa, saatana. No niin, nyt on kunnon turpa päällä. Joo. Nyt saatana sit, kun sieltä tulee seisoo mölli. Jurpa. Kohta tulee jätkät, olkaa valmiina juoksemaan. Juu, nyt. Moro! Huu. Tommosia joskin mukavaa yrittää ampua tälläsillä. Jep. Mulle kans... Varmaan sen latat uusiks kyllä. Abel, perkele! Anna niin, minä otan ensin täydet. Ei oo täyttä kuin 200. Niin, nyt mulla on 200. Tuossa no ei vittu sit ees. Mikä impaa täällä? Hyperdrive activate. Hyperdrive. I'm not really. Hyper high activated. Richard Nixon.